Moro! Katsotaan tällä videolla, miten Locker Prolla voidaan määrittää pinta-aloja graafisesti integroimalla. Tässä on esimerkkitilanne, missä on tämmöistä vaunuradalla olevaa kärryä, johon on kiinnitetty voima-anturi, niin työnnetty liikkeelle, ja me haluttaisiin määrittää sen liikkeelle työntämän voiman impulssi. Ja tässä on kuva siitä mittausjärjestelystä, mutta tämä perusgraafinen integrointi toimii ihan muissakin tilanteissa. Eli nyt tässä tapauksessa on tuosta voima-anturin kumitapista työnnetty tämä vaunu liikkeelle, ja me halutaan impulssiperiaatteella esimerkiksi määrittää tuon systeemin teoreettinen nopeus, mikä sillä voisi olla. Mutta tosiaan graafinen integrointi toimii tosi monessa muussakin tilanteessa, ja katsotaan tässä nyt nimenomaan se, miten se toimii. Eli me haluttaisiin määrittää tästä kuvaajasta tänne kuvaajan ja x-akselin väliin jäävä pinta-ala. Tässä tapauksessa tämä voima on saanut negatiivisia arvoja, mutta se ei oikeastaan ole edes tässä ongelma. Me halutaan vaan määrittää tämä pinta-ala täältä. Miten tapahtuu? Täältä löytyy yläpalkista nappi, jonka nimi on integraali, eli integraalillahan me saadaan se pinta-ala määritettyä. Ja nyt huomataan, että se maalaa koko tämän kuvaajan ja x-akselin välisen pinta-alan. Ja tänne syntyy tämmöiset pienet mustat väkäiset. Nyt tässä tapauksessa meitä kiinnostaa vain se väli, millä me ollaan työnnetty todellisuudessa sitä. Tämä voima on ollut aika pieni ja täällä on tämmöistä pientä taustakohinaa semmoisessa tilanteessa, missä me ei ole edes koskettu siihen voima-anturiin. Ja otetaan täältä nämä mustat väkäiset ja raahataan hiirellä ne tälle välille, missä se todellisuudessa se työntö ja se oleellinen asia on tapahtunut. Eli likimain nuille maille. Ja nyt me nähdään täältä, että nyt se on maalannut vaan sen pinta-alan, ja mistä sä saat sen, niin tähän se tekee tämän pienen inforuudun, missä sanoo integraali, olisi tässä tapauksessa että miinus 0,1457 newtonia kertaa sekunti. Nyt se pinta-ala, sä voit ajatella ihan hyvin mun mielestä laskujen kannalta sen positiivisena, että tuosta miinusmerkistä ei tässä ehkä sen kummemmin tarvitse välittää, se on enemmän voima-anturiin liittyvä tekninen juttu, että se on nyt miinusmerkkinen. Mutta graafinen integrointi ei ole ton kummempaa. Ota tuosta tulosta alteen ja lähde käsittelemään sitä sillä tavalla, minkä itsellesi näet sopivaksi.